700 vuoden ykkönen SM-sarjan peli. Helsingin Anapuun vastaan Viljelmaa. Sunnuntaipäivä kuukautta Oulu-Lahdella. Viljelmaa suunnitelma. Sisään Justina Kram.
Thank you.
Oh!
ja 77 on Jussa Rajuri. Jäi! Sitten seuraavainen
korin kautta syötöstä. Ja ajassa 5.43 Turin aikalisä. Yeah.
Saapon Rotiin. Thank you.
lehden kuin kellaan numero 24, Liiki Söveri. Ensimmäinen henkilökohtainen virhe. Ja tuolla on taas siitä saaminen. Just in the car.
ja vapari viivalla Amalia Karsten. Thank you.
pitkästä pallosta navigoi sisään. Kymmenestä vastaavasti tulilla 8.11.
Ja näin mennään viimeiset 10 minuuttia. Thank you.
tuossa Navigan katkoon.
kiusaamalla niin koski. Sekuntia hyvä yleisö.
numeroissa 65-61. Nyt yleisö ääntää, nitron suuhun ääntää. Kolmiimossa. Ja näin mentiin sekunti eteenpäin. Jos tässä menee sekunti kaksi kerralla, tästä tulee pitkä ilta. Ajassa 19 sekuntia. Turun aikalisä. Sekuntia aikaa. Nyt kannustakaa joukkueen viimeiseen taisteluun. Näinkin näistä yleisöjä sitten pitkään aikaan purrukkaan. Nyt pulla pois suusta. Thank you.
Todo.